Niin, Anniina, sä oot Puoliseiskan juontaja. Sut on valittu vuoden TV-esiintyjäksi. Ja kaikki rakastaa sua just niin kuin mä haluaisin, että muakin rakastetaan. Ja se on kiva, että sä oot täällä. Sulla on upea tyyli ja sulla on kivoja juttuja ollut tässä. Ja sä oot mun lempimeteorologi. No, onpa kiva kuulla. Ja hei, kiitos, että sain tulla tänne. Täällä on hyvä meininki. Ja säkin oot... Sulla on hieno paita. Kiitos, että sain tulla. Onko se oikeasti sun mielestä? Joo, musta on kiva olla täällä. Eiku, onko tää paita kiva sun mielestä tää? Joo, on, se on hieno paita.